olla Raumalla, Rokinokas. Muu on kännykäs tämmönen karttaohjelma. Se näyttää paikallisen karta ja reiti, mistä olen mennyt. Siinä on päivämäärä ja kelloaika. Todellisuudessa mä otin kuva kännykästä ehtoista, kun me oltiin jo reis tehty. Turvallisuuden kannalta tämmönen kännykä kartta on hyvä. Jos tulee joku klum, niin tietää missä on. Hiihtoretki Rauman Rokinokasta lähdetään. Ilma on paras mahdollinen. Korkkiakari kohti. Siinä on heinäste saari. Sieltä välistä näkyy Nurmeksi. Tyrnejä. Ollaan tämmöisellä pikkusaarella. Sieltä kaukan edes näkyy Korkkiakari. Sinne ollaan menossa. Ja Pihlukse särkkä. Oikkialla on heinäne. Maailman paras hiihtokeli ja ei tuule ja 10 astetta pakkasta. Vesi on kauhia alhaalla. Jäätynyt on ylös syksyllä. Kalliotairetta. Vanhaa, 4 vuotta vanha. Siinä on nuotiopaikka joskus ollut. Ja tässä lähikivellä vielä jäkälä. Rajamerkki varmaan. Olla vähän Korkkikaris. Oon muitakin kulken lähipäivin. Kylmäpihla ja majakka näkyy. Ollaan Korkkikari eteläpuolella. Tuli vähän kävelyä välein, kun ranta on, niin vesi laskenut paljon ja tästä joku muukin mennyt. Tämä on Korkkikari, iso saari, Korkeakallio. Siellä kaukan näkyy sitten Nurmes. Tarkemmin Pihlus. Puuvalli. Puuvalli sunt, ai lähes sula, kova virtaukse. Siinä on Puuvallin talo, hiukan heiluu vähän kaukan. Siellä menee kävelijä. Joku kilometri pari matka. Muiden kulkijoiden jäljiä antava vähän turvallisuuden tunne. Tuolla on vähän, jää voi olla vähän heikompaa ei mennä siinä, kun siellä Nurmes näkyy. Oksassi koivu. Tultiin Pihlukseen. Hieno taukopaikka, mutta meille ei vielä aloiteta syömistä, kun lähtisi. Siinä voisi tulistella ja puita on sieltä takan. Metäs on lunti ihan vähän, oikein vähän. Tuo ranta voi olla hankala, mutta sitten mennään metästi, jolle pääsee. Polku menee joku toinenkin jo. Siellä on hieno. Siellä näkyy Kuuskajaskarin torni. Nämä kivisuoja mahdollisesti tehti jo isovihan aikana. 1714-1721 venäläisten toimesta, korvatlaiset pakkas tän. 1940-luvulla tän pakkas venäläiseen. Niiden lentokoneet valvoittiinkin torneista, joka on tässä lähellä. Lota päivystivä, tule pommikoneen. Ja kyllä niitä muutaman kerran tulikin ja yrit pommittaa Raumaa. Näitä sora-aikaisia puolustuslinnoituksia katsellessa tulee mieleen, aikko ei ollut sotti. Noin 1000 sukupolvia takaperi painitti ja tapeltti nyrkeillä reviirin rajoista. Sitten joku keksis, millain riista saa helpommin, keihel ja jousel. Ja sitten joku keksis, niiden avulla voi valloittaa naapuri reviiri. Alkoi ahneus ja vallanhimo. Jatkuu perintön meillä kaikilla. Sanota, kun järk loppu, voima alkaa.
Ei luulisi tietokoneaikaan enää järjen loppuva. Laiva kaukana. Siinä on väylä ihan sulla. Kylmämpillä ja majakka. 3 kilsa tänne. Siinä on sulaväli, se ei pääse. Siinä on viime sora-aikainen kirjautuminen Raumalla. Mut suomalainen on kuitenkin. 1794 joku ruotlaisen pukstaavi. Siinä oikkialla on viljavarasto satamassa. Kyllä sieltä vesitornikin nosturitten takka näkyy. Jätetään sukset tähän ja piiluksi säikkä. Siellä saa liikkua, mutta ei saa tulistella. Kesällä vaarien vaelluksella käytti tässä. Silloin tuuli aika lujaa. Siellä on Nurmeksen nokka ja siinä on Lemmenpuhti välissä. Sitten sä on nyt oppinut, että tuo matala kataja, niin se on Lapin kataja. Se on eri merkkinen kuin Etelän kataja. Se on matala. Linnu ovat tuonut. No tuo kauempana on sua paikallista kataja. Tuo korkeampi. Mutta tässä edes on Lapin kataja. Tässä on, tää on ihan hiekkaharju. Me jatketaan vielä katsomaan eteenpäin. Siinä se on ainutlaatuinen saar koko Suomessa. 400 metriä pitkä. Hiekkaharjun pohi. Kesällä siinä ei päässyt, kun vesi on korkealla. Nyt pääsis, jos olisi sulaa. Ja tietysti nyt kun jäät. Kun arkistoi katto, ollaan käyty 40 vuoden aikana monta kertaa. Tässä on laplaistunnelma. Ollaanko tunturis, on avaruut piissa. Ja on samanlaisia kasveikin kuin Lapis. Nyt Lapis on metri lunt ja 35 astetta pakkasta. Osataan arvostaa omaa paikkakuntaa tarpeeksi. Siinä on laskeutu lentävi lautassi. Avaruudesta tullut lentävi lautassi. Meikäläinen, joka on luonnon taiteeseen hurahtanut, näkee melkein missä vaan kattomisen arvoista kohtei. Ei ole pääsymaksui eikä ruuhki. Voi ajatella oman tahtis. Saarte välis, notkos, hiekan päällä, komia tyrni. Nurmeksen nokka kalliot. 1,5 kilometriä Nurmeksen nokka, johon mennä, välis kuitenkin sulaa meri. Säikästä kuvan. Siinä on avovesi. Joskus kovan talven hiihdetti majakasta suoraan tän. Takalahden suul näkee kiven päällä, mihin vesi jäätyi jouluaikoihin. Ja teen hienon taideteoksen. Nyt siinä pihluksen säikkää menee joku polkupyörines. Et kun tulee mieleen. Varmasti yhtä hyvä kohisto tälkkelillä. Sarjassa erikoiset puut. Se on vähän tehnyt mutka. Sieltä taustalla on Nurmeksen nokka. Ja siinä on Lemmenpuhti. Ja näillä vaiheilla me olimme poikan kanssa yöretkellä, kun Tšernobyli, ydinvoimala, onnettomuus silloin. Lumesta tehti juomaveren, mutta se ei ollut sinä päivän onneksi täällä vielä.
Tšernobylin onnettomuus oli 26. huhtikuuta 1986. Lunta ei paljon ollut, mutta lämmön puhtis olla. Tämäkin on kuin hiekkaharjun pää, hiekka ranta, vaan on oma tuoksunsa levistä, jota meri on tuonut. Saaristomänty, lemmenmänty, halipuu, erikoinen. Hyvä polku, mutta ei lunta ole juuri lankaa. Tämä on lemmenpuhti lähde. Kesällä se oli kuiva. Mut nyt on rula ja makkia vettä. Tässä on aika rytekkä. Siellä on huusit ja lunta on vähän. Tämmöinen nuotio-olo on mielenkiintoista. Vierai ihmisi tulee ja tutui lähtee. Meitä yhdistä retkeily. Siinä sit monta alalajia näissä olosuhteissa. Täällä juhlitaan 18-vuotissynttäreitä. Noin, kiitos. Lähetätkö siellä mitään? Taas tuli uusi romlaissi. Mulla on jälkkärin veriplätei ja kirsikkahillolla. Kävelyretkeksi meni loppu. Nurmeksen nokassa ollaan. Kylmäpihlajan noin 5 kilometriä päässä. Laivaväylällä noin 3 kilometrin päässä. Jossa on paljon linnuja, koskeloja ja telkki ainakin. Jäänokka. Joo. Lumiukko. Lumiukko. Kuka tehnyt? Lumiukko jäätynyt. Sivukuva. Ja sama erestä. Otta aurinko. Nyt olen Nurmeksen noka kalliolla. Jollei muut asia tul, niin jääveistoksi ovat hienoja. Joka vuosi erilaisi. Täällä on ranna ihasuli. Olkluotoki voi vähän lämmittää. Valotorni, eli fyyr, nykyään sanotaan kummeli, ilmavaloi. Siinä on 3 metriä korkkia jääveistoksi. Tässä lähes joka vuosi tuiskulumi ja pohjoinen myrsky. Kastanut lume olisi meren puolella hienompi. Täällä on lapsiperheikki. Lapsilla on varmasti hauskaa. Vaan en ehtinyt kuvaamaan. Lapsiperhe nuotiolla. Palautuu 30 vuotta takaiset muistot. Teimme ohjelman mereltä ja saaristosta, joka näytillä tällä kanavalla. Niin, mä tämän vähän aikaa auton perässä. Pojat oli pulkassa auton perässä. Ei kai. Koko mitä? Mitä mä tämän? Ei himmu. Onneksi tieuralla vähän lunta. Voi hiihtää tai kävellä. Tässä ollut Vesiluoman talo, ulkorakennus jäljellä, kaupungin sauna vuokrattavana, yhteinen nuotiopaikka. Tämä on jo lähes aikomaat. Tän on oikein järjestetty retkeilypäivä. Vohveli on lämmitetty. Kirsikkahillo. Joo, mansikkahillo pääsi loppumaan, mutta vahtoo. Ennen vanhaa, kun oli makkarastakin puutet, oli präiskele taikina,
ja paistettiin paljon. Nyt on laiskuus voittaa. Lämmitetään vaan vähän vohvelee. Siinä on valmis. Arva on hyvä. Siellä on puuvalli. Melko varma sulaa. Aurinko jo laskussa. Retki rupeaa loppumaan. Siinä on hevoskartta vielä. Aavaranta. Aavanrannan tuolla puolen. Siellä on korkkikari. Kierretti aamusta se. Hienot pilvet. Retki on lopuillaan. Rokinokassa ollaan. Aurinkolaskussa. Rokinokasolla. Vielä tämä kartta. 19 kilometriä. Ja monta kilometriä käveltiinkin. Ja 8 tuntia siinä meni. Leppoisasti. Katsotaan vielä muutama kuva. 200 kuvaa joukosta. Tyyntä. Vähän yläpilvi. Korkki kari. Pihlus taustalla. Jäkälät. Jäkältaidet. Saaristo mänty. Kylmä pihla ja täältä päin. Ja täältä. Kiven synty kiinnostaa. Karehdin joka osa kivilajit. Ja jäkälälajit. Ihailija. Kivettynyt hauki. Levän lumo. Oksaviirakko. Riippakoivu. Iso viha-aikainen vartiopaikka. Ruotlainen päivitys. Välirauha-aikainen. Viime viikkonen. Jäkälätaire. Venäläisi pukstaavei. Kirjoituskallio. Ruottiaikkane. EU-aikkane. Liukast. Kuviointi. Väylä ja majakka. Rantmettä, Pihluksen seikkä, ainutlaatuinen alue, paikallinen kataja ja Lapin kataja, matalampi. Luontoelämys, lentävä lautanen, taidejää, jäkälä taide, 8. kivi, tyrniviirakko. Nurmeksen nok, säikäst, jääpöytä, luonnonluoma, pakkasen purema, lenko, luonnonoikku, lemmen puht, lemme mänty, lemme lähre. Jääukko, jääkausi, sulaa, Nurmeksen kauneutta, meren kunnioitus, Nurmeksen nokast, ei jää merestä, hai, hampaat, puuvalli sula, pihlus, korkkikari, rokinok, retke loppu.